Mä oon pelaamassa Robloxia tänään. Mä pelaan Ambushin kanssa yhden kaverin. Ja se on tämmönen Troll Obby, semmonen peli. Että nyt aloitetaan pelaamista. Ja tää on kuulemma aika vaikea. Joo, tää on vähän vaikea, niin kai tää on vähän vaikea, mutta kyllä tässä varmaan menee hyvin. Saa nähdä. Aloitan tosta. Mä hypätän ton. Oi. Can't be that hard. Noniin. Tää ottaa uudestaan. Kumpi puoli? Otetaanko tuo puoli tai tuo? Ambush. Otetaan tuo puoli sitten, tuo oikea. Okay. Toivotaan, että se ei trolla meitä. Niin, meni hyvin. Sitten sä otat ton puolen. Sitten meillä on nuo punaiset, pitää varoa taas. Look out, kill bricks. Paitsi hetkonen, tää on trolli. Joo, tää on trolli tää. Sun täytyy hyppiä näiden punaisten päällä. Joo, se on... Oikeastaan nyt se on näin, kun on trolli, niin silloin pitää hypätä punaisten päälle. Nyt ei ole, että hypätä niitä yli. Sillä täytyy varoa niitä punaisia. Nyt niiden päälle täytyy hypätä. Sitten a tightrope. Sitten pitää tässäkin kävellä näin. Just a simple jump. Jump. Miten sulla meni tossa ambush? Hyvin. Niin mäkin... Sun täytyy hypätä tuon yli. No niin, nyt mä oon hypännyt täältä sitten. That's a long jump. Sitten pitää hypätä pitkän hyppyn. Tässä. Ei siinä tarvinnut hypätä. No oikeastaan ei tarvinnut vasta sinne Tästä täytyy hyppiä koko aika vaan. Joo, niin kuin ihan kuin rullaportaissa. Tai jossakin rullakäytössä. Niin, look out the wall, mutta... Se oikeastaan se on. Ei se ole. Mä uskon, että tässä ei... Häh? Mitä? Sun täytyy... Noin tää. Tää on tämmönen pikkunen trolli. Niin. Vähän trolli tää. Tämmönen troll. BMW One Troll. Punasi. Osu punasi. Niin, mä osun punaisiin nyt. Sen mä teen. Koska tää on trolli. Niin. Tässä on vähän eri lailla. Look underneath the Platform. Sun täytyy tästä kävellä. Tää ainakin näyttää ihan semmoiselta, että se ei pitäisi missään olla mitään trollia. Ei vaikuta. Ei kun siinä on. Tässä ei saa sitten hypätä. Vai... Niin. Ei kun muuten. Mitä? Oota hetki. Tässä täytyy hypätä tänne ylös. Ahaa, niin. Missä on tätä punaista. Sitten pitää niin tehdä, nyt mä tajun. Pitää hypätä sinne ylös. Noin. Hyvä. Sitten mennään tonne. Missä sä oot nyt? Mä oon tässä. Tuolla sä oot. Tässä on ilmanen. Free stage. Mä uskon, että toi ei... oli se ilmanen. Oli. Se oli ilmainen tää. Tää ainakin oli. Mitä Harlink? Okei. Mitäs tässä sitten täytyy tehdä? Niin pitää näin tehdä. Tosta täytyy vaan mennä läpi. Mutta täytyy vaan mennä oikeasta kohdasta. Niin pitääkin. Se on näin se systeemi on tässä. Mä uskon, että tästä täytyy. Joo. Juu, kyllä tosta pitää. Joo, että täytyy mennä just siitä, missä ei ole niitä portaita. Ja sitten siinä on ne portaat. Niin, kun tää on tämmönen erilainen kuin ne muut obbit. Niin. On vähän eri systeemi tässä. No pääsit sä sen oikeesti ekalla yrityksellä? Niin, mä pääsin.
Ja se ei mulla vaan hypää. Ei se ainakaan sulla hypännyt. Joo. Niin, Tuohon, niinpä. tuohon. Ja Tuohon. Tähän. Tuohon. Ei siihen. Ei siihen se. Mä näytin sulle, että se on tässä. Tuohon. Ja sitten tähän. Tuohon ja sitten tonne. Sitten mitäs tämä on? Which teleporter is real? Otetaanko tuossa? Mä uskon, että se on... Ahaa, tuossa. Oi, nyt mäkin pääsin tänne. Look under. Kattoo sitten alaskin. Skip the stage if it's too hard. Sit pitää, jos se on niin vaikea. Sun täytyy katsoa silleen, kun sulla on tässä tälleen, niin sit sun täytyy katsoa silleen tälleen. Niin pitää katsoa, joo. No mäpä katon näin. Ota. Tee sitä vähän isompi puoli. Jos vähän, pane vähän pienemmällä. Noin. Eiku isommaksi. Iso. Sä voit panna iso. Mä voin auttaa. Niin. Noin. Joo, sit tuolta kävellään. Pitää katsoa alas ja sitten. Niin. Sähän oot hyvä. Niin, mä oon aika kätevä, kun mä oon pelannut tää Roblox. Ja erilaisia obbeja. No. Jotkut voi olla vaikeita, ei kaikki. Should you touch that? Touch. Joo. Sitten painat. Sun ei kannata koskea siihen. Ei sä kosket siihen. Joo, nyt mä koskin taas. Ei siihen kannattanut koskea. Ei niin. Nyt siihen. Ja nyt te punaisia päin. Punaisia pitkin. Niin, pitkin punaisia. Ja nyt punaisia saa osua. Sitten pitää varmaan mennä yli tätä. Se pitää vaan ohittaa. Niin pitääkin. Ja sit pitää ei tarvitse kiipeä, kun mennään läpi. Ensin tästä läpi. Ja tästä läpi. Jo tosta läpi. Sitten mennään tätä puolta. Nyt teen tosta läpi. Ja checkpointille. Tuo checkpointti tuo. Sit hypätään näistä. Niin. No aivan hyvä tää vasta on välillä joillekin vasta vaikeakin. Joo, nyt mä tiedän mitä tästä täytyy tehdä. Sun täytyy ohittaa toi checkpointti. Se pitää ja tehdä. Ja sitten täytyy mennä toi Haa, on semmonen feikki checkpointti. Joo, nyt mä ymmärrän. Joo, se on ihan feikkiä se. Sitten kiivetään tästä tonne. Sitten tänne. No hyvin sulla Oh! menee. Menikki sanomaan. Joo. Tästä täytyy varmaan hyppiä. Ja tästä täytyy hyppiä, niin sit se menee hyvin. Spam hypii silleen tälleen. Silloin menee paremmin kuin hyppii tässä. Tai silleen pääsee paljon hyvin. Varmaan taas tällöin. Joo, tuosta. Ja tuosta. Ja tuosta. Ja sitten tässä. Läpi. No, nää on aika kätevät. That wall hiding something. Sitten pääsen tonne. Just walk. Mä en oikein luota siihen. Okei, joo, kyllä sun piti siinä ihan pelkästään vaan kävellä. Että pystyy vaan kävelemään pelkästään.
Oi, nyt asuu tämmönen rullu. Sitten hypätään tonne. Se on se sama, mikä oli silloin. Niinpä. No, ihan sama tääkin. Ja sit pitää tästä hypätä tonne ja kävelään. Walk, just trust me. No sit voi sitä kävelläkin. Ja sit pitää vaan hypätä myös. Tästä. Tosta. Ja sitten on täytyy hypätä tuohon. Sitten mennään tohon. Tänne. Tota suuntaan. Nyt älä mene vielä, koska katso, että onko tässä mikään. Joo, kyllä siellä, jos siellä on. Mitäs sä näytät? Tai juu, tai tai joo, kyllä pystyt. Aha. Ja sit vaan ei. Sun täytyy mennä täältä. Toiselta puolelta. Toiselta puolelta. Täältä. Nyt sun täytyy mennä tästä ja sitten tästä tänne. No niin. Ja sitten tähän. Ja sopiiko, että pelataan tätä peliä vaikkapa level 50 asti? Se voitais tehdä. Kyllä me voitais jo pelata sitten level 50. Mulle sopii ihan hyvin se. Nyt sun täytyy vaan kävellä. Sun täytyy vaan hyppiä noitten kolojen yli. Niin pitääkin. Ihan totta. Pitää hyppiä kolojen yli näistä. Sitten mennään tuonne. Niin. Ja vielä yksi tage. Ja se... Sitten me ollaan valmiita. Me ollaan ihan kohta lävätty ensimmäiset 50 tagea. Ja se on siinä. Niin. Nyt Noniin. ollaan valmiita. Nyt ollaan valmiita ja me ehkä joskus saatetaan jatkaa tätä sarjaa. Niin. En ole varma, että jatketaanko, mutta ehkä joku kerta, kun te Niin. tuutte. ehkä joku kerta. Niin nytten ei mitään muuta kuin että seuraavaan kertaan. Niin, ei julkaista sitä, vaan seuraava Eiku. kerta. Seuraavaan kertaan. Heippa!